Liluli, uutterus on hyvä, kuulemma. Mä vaan taisin kasvaa itteeni suuremmaksi. Vaik todennäköisemmin musta ois tullut piripää. Nyt sit kävi niin, etten fittaa enää mihinkään. Mä olin se, jota aina vikan tiimiin valittiin. Naivina kasvoin pihapiirin rasismiin. Mut must tulikin valiti tukipilari. Vaik hetken kuririn kanitin sukis likas ideen. Siinä ois voinut käydä hassusti, mut raha on ollut mulle aina kehno kannustin. Absurdia ajatella, et miten minun kävi, kuinka mä ajelehdin sen kaiken kivun läpi. Kysy keltä vaan ne sanoi, et mä oon tekijä. No kai nyt vittu, kun ei oo mitään mitä periä. Salakavalasti koulutukseen päätyy asti. Räppäävä tutkija on otettava vakavasti. Akatemian tilas lökärit on outo näky. Väkkäreen taas se, joka ei polta käry. Ei kummeli vaan kumma tumma poika. Ukkeli jumal tukka lukka roija. Mä oon vaan ihminen, halun kuuluu joukkohan touko. Onks enää ok olla oudahko? Munlaiset on kai trendeihin katoavia. Pian terveisin anomalia.